Opettaja kertoi, et mun täytyy opetella modukset. Se sanoi, että kuuntele ja opiskele. Mä vastasin, et kyllä mä opiskelisin, jos vaan jaksaisin. Mut mä lienen liian laiska oppimaan. Opettaja kertoi, et verbillä on modus. Modus, mikä on modus? Indikatiivi, imperatiivi, konditionaali ja potentiaali. Verbin muodot tiivit ja aali. Opettaja kertoi, että indikatiivi on ihan tavallinen. Nyt mä laulan ja sä kuulet kun mä laulan. Se on ihan neutraali ja kertoo, mitä tapahtuu. Nyt mä laulan ja sä kuulet kun mä laulan. Tää oli indikatiivi, ihan perustiili. Opettaja käskee, se aina sanoo mitä pitää tehdä. Opettele, kuuntele, istu alas, älä huutele. Imperatiivi on käskymuoto. Se on opettajan lempimuoto. Mä haluaisin sanoa opelle, etten mä jaksaisi opiskella moduksia. Mut mun pitäisi kokeessa tietää vastauksia. Luulisin, et mä oppisin nopeammin, jos ope maksais mulle 100. Konditionaali on muoto, jos sanojen pitänee kysyä opelta, et mitä maksais 10 kokeesta. Ope siitä kyllä suuttunee. Huutanee ja Vilma viestiikin laittanee, kun ei silloin huumori. Mut mun kysymykses silti lienee potentiaali.